Ja kun Saul oli sitten matkalla ja lähestyi Damaskosta, taivalta leimahti yhtäkkiä valo hänen ympärilleen ja hän kaatui maahan ja kuuli äänen sanovan hänelle, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Hän kysyi, kuka olet Herra? Ääni sanoi, minä olen ylienkeli Mikael, jota sinä vainoat. Minä olen Herra Mikael, jota sinä vainoat. Minä olen Mikael, jota sinä vainoat. Minä olen Herra.